Testing, testing. Liiterin pihassa. Ensimmäinen on Solero. Solero. On tämmönen herkullinen jäätely. Tää on ollut itse asiassa aika kauan aikaa. Mutta joo, tuoksuukin niin hyvällä. Onko se lukee exotic, mutta onko se niin kuin tuota mangoa? Mangoa. Mitä siellä luit? Luitsä siitä? Joo, kyllä. Se on... Missä se lukee? Made with sustainably farmed fruits. Joo, ei. Sillä nyt on väliä. Vaan mistä se on tehty. Sä avasit sen tolla lailla. Vaniljajäätelöä ja eksoottista hedelmäkastiketta. Kuorrutettuna eksoottisella hedelmäsorbetilla. Mutta siinä ei siis sanota mitä se on. VSI. Sokerivesi, persikkasose, passionhedelmämehu, mangososse. Ja ananasmehu. Kookosöljy. Ja jotain sellaista. VS Kingis vanilja. Mulla on tämmönen uutuus. Ei vain edes. Vanha kuin taivas. Mutta... Ei! Mä kuvaan tuota mummoa. Mummoa? Siellä on mummo. Siellä on kirkkitkin traktor. Mulla on ihan basic Kingis. Mikä on paras? Pistelehän poskees. On kylmää. Kylmää, mutta herkullista. 17 astetta, aika kylmä jädekeli, mutta... Sä menisi ottaa valkoisen kuningattaren, mutta... Tää taisi olla sittenkin parempi vaihtoehto, kun äiti ei halunnut ottaa sitä. Tätä. Niin, mun piti se kyllä ottaa. Mä otan sit seuraavan kerran, mut kun mä aina ennemmin päädyn näihin suklaisiin. Niin. Vaikka se on todella hyvää. Otetaanpa sit lähemmin sitä, silloin sitä sosettakin siellä sisällä. Niin, kattokaa tarkkaan. Se on todella hyvää, mutta... Se on myös kylmempää. Se on semmonen kuumankelin jäde. Jos ensi viikolla tulee sitä hellettä, niin... Tai ehkä lauantaina jo. Niin se on sitten... Senkelin jäätelö. Kuinka monta pistettä annat? Kun mä taistelen tän kanssa ensi vähän. Kyllä mä annan pisteitä 5/5. Tää ihan original Kingis on ehdottomasti paras. Muitakin kingiksiä on maistanut. Ei mikään kinuski tai nukaa. No. Et valitse tarkempi. Sä valitset aina 5/5. No kun tää on. Miksei valita isompia pisteitä? No koska 5 on täydet pisteet. Miksei voitais valita mitenkin 10, 7, 6? Ykkösestä kymppiä. Niin. No se on sama asia, jos täydet on 5 ja sitten käyttää puolikkaita siinä. Mutta se on tarkempi. Se olisi ihan niin kuin 5, mutta siinä olisi enemmän välejä. Okei, otetaan tällä kertaa sitten 1/10. Mhm. Ja minä annan 10 pistettä. Okei, mäkin annan 10. Tää on niin meukasta. Anna. Mä
annuta tästä. Näytäpä sitä vielä. Täältä alkaa näkyä nuo sisukset, mikä on kaikista parasta. Itse asiassa sitä saisi olla koko jäätelö, mitä tuolta keskeltä löytyy. Mä oon tuota ukkelia. Ei vaan sitä nyt sattu vaan kävelemään siihen. Erittäin mehukas. Torstai-päivä ja kauhea trafiikki täällä Lidlissä. Työmiehiä on paljon käy täällä. Koska ne on järkeviä. Edullista ja pääsee nopeasti ulos. Mutta muistakaa, Lidlissä on myös niitä herkullisia amerikkalaismakuja. Ja myös painos elokuun viimeistä kesäpäivää. Mihinkäs nuo on tulossa kuvan mukaan? Ne on Lidlissä. Vai 10 annoit sinäkin? Ne. Jaaha. Kun tää on niin mehukasta. Niin vannukasta. Meinaatko seuraavankin kerran ostaa semmosen? Niin kylmää, niin mehukasta. Meinaatko seuraavankin kerran ostaa semmosen? Ehkä. Oliko niin hyvää? Joo. Että ikinä et osta enää mitään muuta. No kyllä mä jotakin muuta ostan. Niinku valkoista kuningatarta. Kohta on paras jäljellä. Mutta seuraavalla kerralla tulee jotakin muuta kuin Kingis. Eikä minkä sä aiot valita seuraavalla kerralla? En mä oikein tiiä. Mä aion valita. Kun mähän en oo periaatteessa jäätelöihmiä ollenkaan, mutta siitä lehdestä mitä katsottiin, niin oliko siinä muita mitä piti maistaa, mutta kuin just se. Ei tainnut olla. Mutta seuraavalla kierroksella tulee jokin muu, mutta mä en jo valita valkoisen kuningattarin. Hei, tästä tulee hillittömän pitkä. No niin, eli 10 pistettä molemmille, Kingikselle ja Solerolle. Hei, oota! Älä, etkä sä pysäyttänyt. En vielä, kuin. Koska seuraavalla kerralla tulee jokin muu jäätelö vastaan, valkoinen kuningatar jäätelö. No niin, jatkaan seuraavalla jatkossa. Bye!